Morjes, se olisi uuden videon paikka taas. Silloin tällöin ihmiset kyselee kaiken näköistä ja yksi eniten mielenkiintoa ja kysymyksiä herättänyt asia on tämä pakettiauto, reissuauto. Siitä kysellään yksityiskohtia, mitä kaikkea siinä on, miten mä oon ratkaissut jonkun asian ja näin poispäin. Niin mä ajattelin, että tehdään taas pitkästä aikaa tämmöinen auton esittely, koska kanavalle on tullut tietysti uusia tilaajia sen jälkeen, kun edellinen esittely on tehty. Plus tämä kuitenkin tavallaan on jatkuvassa muutoksessa tämä ajoneuvo. Eli aina kun jotain parannettavaa tulee, niin sitten koittaa ratkaista sen ja vähän muokata tätä rakennelmaa, mikä täällä on. Sehän niin kuin oma itse tehdyssä autossa on kaikkein parasta, kun tätä on aika helppo sitten niin kuin lähteä pikkusen muokkailemaan, kun tarpeet muuttuu tai tulee lisää ideoita, saa lisää kokemusta ja ymmärrystä siitä, että mitä kaikkea tarvii ja mitä niitä pitäisi ratkaista, niin hommahan elää sitten sen mukaan. Niin tehdään tämmöinen ajoneuvon esittely. Sanon tähän ihan kärkeen sen, että tuossa auton katolla on tuommoinen Frontrunnerin kattoräkki tarvikkeinen, ja siitä on erillinen esittelyvideo tehty, niin sitä mä en lähde tässä nyt perkaamaan sen enempää. Sen video voi käydä katsomaan, vaikka tuonne videon loppuun laitan siitä linkin sitten, että mistä se video löytyy, niin se voi käydä katsoa, jos toi kiinnostaa tommonen varustelu, mutta pidemmittä puheitta, tervetuloa uuden videon pariin. Jos et ole tilannut kanavaa, tilaa, täppää siihen kellonkuvaan, niin saat muistutuksen, kun uusi video on tullut. Ja tykkää tästä videosta, kysyttävää, laita kommentti, arvostan sitä paljon ja näin. Ei mitään, ruvetaan katsoa, mitä tämä auto on niin sanotusti syönyt sisäänsä. Ja mistä olisikaan parempi aloittaa kuin täältä auton peräosasta, josta löytyy siis niin sanotusti keittiö, siihen liittyviä säilytystiloja, kuten jääkaappi ja sitten tämmöinen kuiva-ainesvarasto ja vesihana ja muuta. Käydään katsoa, mitä kaikkea täällä on. Jos tuossa takaa kuuluu muuten tuommoista pientä surinaa, niin tähän ystävällisesti tähän paikkaan, niin tuohon ihan pienen matkan päähän tuli tuommoinen betoniauto ja aloittaa ilmeisesti jonkunnäköistä valua, niin sille mä oikein maha mitään, koska nyt ei oikein pysty lähteä myöskään vaihtaa paikkaa, niin mennään tässä, mutta koitetaan pärjätä. Ja tää keittiöhän on tämmöistä ulosvedettävää mallia. Tässä on tämmönen lisätyötaso, joka toimii ihan mukavasti sit vaikka kun käy ostaa ruokaostoksia ja astaa tuonne jääkaappiin, niin tähän on hyvä purkaa, saa tähän työskentelytilaa, mutta täältä löytyy sitten tää varsinainen keittiö. Tää laatikko on ajattu 2 osaan. Tää päällevy on akasiaa, joka kestää hyvin käyttöä tämmöistä keittiökäytössä. Täältä löytyy ensimmäinen osa, missä on ruoanlaittovälineitä, kuin sitten myös täällä toisessa. Mä en nyt lähde kokonaan purkamaan, mutta täällä mulla esimerkiksi on isohko keitin. Sitten täältä löytyy kattilat, paistinpannua. Sitten tuolla leikkuulautaa, YMS-varustetta. Ja ne löytyy tuolta. Sitten kurkataan tuo toinen boksi. Täältä toisesta laatikosta sitten löytyy vähän mukeja. Sitten vesipannua, kahvipannua, lautaset, tämmöiset astiat löytyy täältä. Myöskin sitten niin kuin kaikki kahvivälineet. Tää on semmonen kahvilalaatikko tai joku sen tapainen, mutta sieltä löytyy kaikki kahvivälineet. Jääkaappi on myös tämmönen mallia ulosvedettävä. Aukeaa molemmista puolista, joka on ihan kätevä 26-litrainen kompressiokaappi. Ollut mulla ehkä 5 vuotta. Toiminut ihan moitteettomasti, ei siinä mitään. Ei vie kauheasti sähköä. Vähän äänekäs kaappi ehkä, mutta kyllä sen kanssa pärjäilee. Sitten täältä löytyy tämmönen tällä hetkellä hyvin sotkunen laatikko, missä on kaikkea leivinpaperia, vähän tämmöistä kuivaruokaa, sen sellaista, niin löytyy tosta. Tää on niinku kans silleen myöhemmällä vaiheella laitettu tänään. Täältä takaa löytyy sitten vielä se vesihana. Se ei ole tällä hetkellä kytketty. Mä näytän kohta miksi. Sieltä menee letku, joka on sitten
säiliö on tuolla edempänä, itse asiassa tämän rakennelman alla. Dometicin, myöskin sen siirrettävä säiliö, Dometicin hana, USB-C ladattava sähköhana, ihan näppärää. Sitten täällä on vähän astiapyyhettä ja hammasmukia ja tuohon saa retkikirveen ja tuohon termospullon. Ne on nyt pois täältä, koska täällä tykkää välillä aina käydä varkaita ja ne nimenomaan noita retkikirveitä ja muita kovasti halajaa, niin ne on otettu pois. Ja sitten tuossa roikkuu tulukset siltä varalta, että kaasukeittimen pietso kiukuttelee, niin saa sillä sytytettyä. Jos tästä takaa vielä katsellaan, niin täältä löytyy siis verhot. Aika tommonen harsomainen verho, jonka saa tuohon taakse, mutta se on ihan riittävä mulle. Sitten täältä löytyy lukuvalo. Seinällä on tommoset varustepussit. Noi on Savotan valmistamat ja niissä on tarra velcro toisella puolella. Ja sitten mä oon laittanut velcron niiteillä kiinni tuohon vaneriin ja ne on siinä. Sinne saa vaikka avaimet ja kännykän, kun nukkuu tai mitä nyt ikinä haluukaan sinne laittaa. Sitten täältä ylhäältä löytyy vielä yksi lamppu, joka on itse asiassa magneetilla kiinni, että sitä pystyy tuolla autossa siirtelemään. Ja jos jotain kiinnostaa se, niin toi lamppu on Ikeasta hankittu. Täältä löytyy yllättävän paljon hyödyllisiä varusteita autoon. Tästä sitten vielä löytyy vaatekaappi tai tavarakaappi. Tää on myöskin tuollaisilla velcroilla kiinni, tuommoista markiisikangasta. Ja täällä on sitten hyllyt, missä säilyttelen käsipyyhkeitä ja vaatteet mä pakkaan aina tonne, kun lähden reissuun. Niin ne pysyy siellä näppärästi siististi piilossa ja helposti saatavilla. Sitten siirrytään tänne auton etuosaan. Kartturin penkki kääntyy, joka on ihan oikeastaan aika oleellinen asia, koska se tuo ihan hirveästi lisätilaa jo pelkästään, että sen kääntää tuohon, niin tähän tulee tilan tuntua. Ja sitten tietysti täällä on tässä on ihan hyvä istuskella ja lueskella yömäs. Sänky on suht korkea, niin mä en sinne hirveän hyvin mukavasti mahu istumaan tuohon sängyllä, niin toi on sitten taas hyvä paikka istuskella. Edestä löytyy sitten myös säilytystilaa. Täältä löytyy kaappi, jossa on vessapaperia YMS, jotain pientarviketta. Ja sitten tää on tähän tehty jälkeenpäin nyt. Täältä on ulos vedettävä pöytä sitten tuohon penkille. Ja alhaalla on diesellämmittimen lämpimän ilman ulostulo ja sitten tuolta löytyy yksi 12 voltin pistoke. Tässä on sitten se vesisäiliö, joka on tuolla kaapin alla. Dometicin tekemä 11 litraa mahtuu. Sitten mulla on katolle tulevassa kanisterissa on vettä ja yleensä sitten joku pikkukannu vielä tarvittaessa mukana, mutta aika hyvin mä tälläkin pärjään, niitä täyttövälit on ihan, tai täältä saa vettä niin monesta paikkaa, niin se ei ole ongelma eikä haittaa täyttää, kun tankillakin kuitenkin pitää käydä, niin samalla sitä vettä ottaa. Tämä hana tulee tuohon kiinni ja tämä on siis magneetilla, letku tonne kiinni ja sieltä lähtee tulemaan vettä. Kaapin päädystä löytyy kirjahylly, muutama säilytyspussi, jotka myöskin on Ikeasta, en tiedä myydäänkö niitä enää. Ja sitten täällä on häkävarotin, joka on aika hyödyllinen väline kyllä autossa. Yksi vaatekoukku löytyy ja siinäpä se oikeastaan onkin. Noilla pärjäilee. Sängyn allahan on melko hyvin säilytystilaa. Kuten näkyy, niin alkaa käytönjäljet autossa näkymään aika paljon. Täältä löytyy sitten kuiva käymälä ja sen takana on laatikko sitten vielä, missä mulla on asioita, mitä tarvii aika harvoin. Esimerkiksi siellä on jäähdytysnestettä ja öljyä ja jotain tällaista, jos tarvitsee täytellä. Plus sen alla on sitten vielä, siellä on lumiketjut tallessa. Mulla on kesärenkaisiinkin lumiketjut. Ajattelin, että jos tulee joku ikävä mutakohta, niin niistä voi olla apua, että pääsee irti sieltä. Sitten tuolla muuten tuommoista tyhjää tilaa tällä hetkellä. Sinne menee sitten aina tavaraa, mitä ei tarvi hirveästi tai hirveän useasti tai pelkästään leiriolosuhteissa, eli retkituolia ja grilliä ja tuollaista, siellä on jatkojohtoja, joku tämmöinen nyt tällä hetkellä säilössä, niin ne on sitten tuolla, kun niitä ei kauhean useasti tarvita. Tämän takana on sitten se vesisäiliö ja siellä on myös paketti tuommoisia ajokiiloja tai korotuspaloja, että jos tarvitsee autoa justeerata suoraan, niin ne kulkee sitten siellä piilossa.
sänky on niin kuin yhdelle ihmiselle koko ajan käytössä. Se on 75 kertaa 190, jos sen ihan väärässä on. Ihan normi vaahtomuovipatjalla. Ja itse asiassa täällä allakin on vielä säilytyksessä. Sitten mulla on noin tuohon sivuun tuleva pöytä. Ja sitten sieltä löytyy tuolta patjalta löytyy myös näiden etuikkunoihin tulevat ritilät. Ei kun ne onkin tuolla. Täältä löytyy sitten etuikkunoihin tulevat tommoset ritilät, niin saa kesällä ilman vaihtua, kun on parkissa. Ja sänky aukeaa sitten tästä. Tulee toinen pala. Siihen nyt ei ole patjaa mukana, mutta mä avaan ton, niin näette millainen se on. Se on vanerilevy, ihan perus kalusten jalka ja se pysyy siinä nätisti paikallaan. Tähän tulee vielä oma patjansa päälle ja silloin tässä on sitten toinen sänky, joka on 180 senttiä pitkä. Niin täällä mahtuu 2 nukkumaan, mutta täytyy sanoa, että pitää olla kyllä ihan hyvissä väleissä, jos aikoo täällä viettää aikaa 2 ihmisen voimin. Täältä seinustalta löytyy iPad-teline. Sen saa varassa kääntymään tuohon noin, että siinä voi pötkötellä ja katsella elokuvia, jos siltä tuntuu. Ylhäällä kiertää tuommoinen valonauha, joka on ihan kiva tunnelmavalo illalla. Ja kuten mainitsin, niin täällä on käynyt muutaman kerran rosvoja. Niin nyt täällä on tallentava kamera, jossa on myös hälytin. Eli ei kannata tulla, koska naama jää sitten muistiin ja jää kiinni kolttosistasi. Se on Arlon tommonen Wifillä toimiva kamera. Autossahan on kiinteä Wifi-verkko. Niin pystyn kännykällä sitten kurkkimaan, mitä täällä autossa tapahtuu. Ja myöskin sitten saan kännykkään tiedon, jos joku tänne luvatta hiippailee sisälle. Ja oven pielestä löytyy vielä tommonen niin sanottu pakkausvalo, kirkas työvalo, jonka saa tohon, tai joka posottaa tuohon lattialle. Siinä kun kamerareppu esimerkiksi hämärällä pakkaa, niin näkee paremmin mitä tekee. Katosta löytyy sitten palovarotin ja mulla on muutama tommonen pyöreä LED-valasin, jotka sitten tuolta sähkötaulusta lähtee käyntiin. Täältä löytyy sitten sähkö- ja käyttöpaneeli jääkaapille ja sitten noille kattovaloille löytyy pistokkeet. Sitten tässä alla on tuon lämmittimen käyttöpaneeli. Lämpäri on myös kaukosäädin, niin sitä pystyy sitten joko se laittaa ajon aikana helposti päälle ennakkoon ennen kuin tulee parkkiin tai sitten ottaa tuonne mukaan ja yöllä säätää siitä. Sitten täältä löytyy pari normi USB-pistoketta. Tuosta löytyy yksi, siellä on myös yksi USB-C-pistoke. Ja niillekin on oma sitten katkaisija tuosta, että ne ei ole koko aikaa päällä. Ja tuolla on sitten kuskin penki alla hupiakku, 95 ampeerinen ja sulakeboksit YMS. Tänne näkee vähän huonosti, mutta tuolla on reititin, kiinteästi asennettu reititin. Turvavyön pois eestä. Näkyykö se yhtään paremmin? Niin autossa on siis wifi-verkko. Tonne pääsee kameran kanssa vähän huonosti, mutta kaapin seinässä kuskin penkin takana löytyy tuommoinen DC-DC-laturi, joka huolehtii tuosta hupiakun latautumisesta ajon aikana. Se on Bluetoothilla ohjattava laite, että se on sen takia mukava, että sen pystyy sitten laittamaan tolleen niin aina hankalaan paikkaan, joka muuten jäisi hyödyntämättä. Sieltä löytyy sitten myös ihan tuommoinen normaali akkulaturi, joka on kiinteistössä akussa kiinni, jotta sitten kun on jossain sähköjen päässä, niin saa hupiakkuu tarvittaessa ladattua myös ihan verkkovirralla. Tämä autohan on VVT4 Caravelle, vuosimallia 1995, otettu käyttöön loppuvuodesta 1994. 2,4-litrainen turboton dieselmoottori, eli niin kuin todellinen voimapesä, etuvetonen. Ja mitäs muuta? Ajettu vasta 666 000 ja rapiat kilometrejä, eli niin kuin pikkuhiljaa uskaltaa ajaa täysillä kierroksilla. Sisusta on tehty edellisen omistajan toimesta. Tässä oli siis tietynlainen niin kuin retkisisusta, jonka mä purin kokonaan pois. Käytiin ensin muutaman reissun sillä heittämässä, jotta mä vähän ymmärsin siitä, mitä mä itse haluan. Mutta lattiassa katossa on tuommoinen solumuovieriste, olisiko 15 millinen, en ole ihan varma. Ja seinissä on sitten Evona villaa, mutta sitä on vaan niin kuin noiden tavallaan vakioseinäpaneeleiden takana, että kaikki niin kuin ikkunoiden ympärystöt ja muut, niin ne on täysin eristämättömiä, ihan kylmää peltiä. Ja kyllä ne talvella aika paljon sitten viileitä hohkaa, että siihen pitää jotain termopeitettä laittaa eteen, että
ei pää jäädy. Sen mä olin tehnyt, niin kuin tuossa takaa näkyy, että siellä oli vanerilevy, niin takimaiset ikkunat on periaatteessa ummessa. Tuossa sängyn puolella on sellainen vanerilevy ja sitten apparin puolella ja kaapin puolella niin on siis tietysti kaappi ja sitten kaapin takana on myös semmoinen termopeite magneeteilla siellä kiinni, että sieltä ei valo paista ja pitää vähän sitten kylmää ja kuumaa pois. Ja myös se vanerin takana on semmoinen termopeitteessä tehty ikkunan blokkaava palanen. Mä en tiedä, oliko tässä jotain muuta. Jos tuli jotain kysyttävää, niin laittakaa kommentteja tuohon alas. Tämmönen tää on kovasti rakas auto. Välillä aina miettii, että niin olisi kiva tehdä isompi. Mutta sitten kun yhden reissun tällä käy tekemässä, niin sitten taas miettii, että miksi, koska tää on vaan jotenkin, tässä on vaan itselle hirveästi fiilis tässä autossa. Ja tää ainakin toistaiseksi ajaa asiansa, niin en tiedä kannattaako lähteä, tai onko mieltä lähteä tavoittelemaan jotain muuta. Jonkun verran ollut teknisiä murheita, mutta sen tavallaan ymmärtää näillä kilsoilla, että tuolta rupeaa niin kuin letkua YMS sitten pikkuhiljaa prakailemaan ja niitä pitää vasta sen mukaan vaihdella. Että se on tällaista. Tähän harrastuksen osana kuuluu se, että jokainen reissu on seikkailu, eikä voi tietää, päätyykö se omilla pyörillä kotipihaan vai hinurilla vai korjaamon pihalla. Että semmoista se vähän on, mutta kuuluu asiaan ja sitä varten on sitten olemassa vakuutus, että hinausauto voi huoletta tilata paikalle ja aina on selvitty. Mulla on reissuissa 2 kertaa tää ollut hinurin lavalla. Eka kerta oli, kun vaihdatin tähän apulaitehihnat ja olivat siellä korjaamolla laittanut toisen ton laturin hihnan liian kapea ja olin Huuhan rannassa yötä. Ajoin sinne illalla, en huomannut yhtään mitään ongelmaa. Aamulla kyllä auton käyntiin, niin hetki se oli siinä louskuttanut, niin rupesi tuolta konepeliltä tulee järjetön määrä savua ja just sammutin autoa ja menin kattoon, niin se laturihihnahan siellä oli kääntynyt ympäri ja luisti niin paljon, että se alkoi sitten savuttamaan ja oli siis liian kapea hihna. Siitä lähdettiin sitten hinurin lavalla Imatralle ja saatiin uusi hihna ja matka jatkui taas. Toisella kerralla olin tuolla jossain Itä-Suomen syvissä metsissä, nyt en muista minkä kansallispuiston parkkipaikalla tulin ja hävisi jarrut. Yksi jarruletku oli poikki ja sitten sieltä linkuttelin 25 kilsaa käsijarrun kanssa isomman tien varteen, josta sitten Joensuusta tullut hinausauto tuli nappaamaan ja sieltä sitten korjaamon pihalle yöksi ja aamulla uusi letku paikalle ja matka jatkui silloinkin hyvin nopeasti. Aina noin hoituu, kun vaan pistää asiat tapahtumaan, eikä siinä muuta. Kuuluu lajiin. Tää on vähän tämmöistä seikkailemista, vaikka ei olisi tarkoituskaan olla. Semmosta. Mä tuossa laitoin tonne YouTubeen tähän niin yhteisö, tein tämmöisen postauksen, että kiinnostaisiko, jos jonkun viikon tekisin niin, että painaisi periaatteessa joka päivä videon pihalle. Esimerkiksi tämmöinen 6 päivän putki voisi olla aika näppärä. Ja sille oltiin myötämielisiä. Ja nyt mä tässä katselen vähän, milloin olisi semmoinen viikko, jolloin olisi riittävästi tapahtumia, että sen voisi tehdä. Tai voisi siihen keksiä tapahtumia ja siitä kiinni. Ja varmaan muutaman viikon sisään niin tämmöisen putken törkkään, 2-3 viikon sisään ehkä. Niin katsotaan, mitä tapahtuu sitten YouTubelle, jos joka päivä laittaa videon. Ne on sisällöltään varmaan aika paljon köykäisempiä. Ja näin poispäin. Enemmän tämmöistä My Day-tyylistä kamaa, mutta mikä ettei. Kaikkea pitää kokeilla, jos on vaan mahis, niin testataan. Se olisi kuulkaa nyt semmoinen homma, että aika laittaa niin sanotusti kamera laukkuun ja lähteä muihin seikkailuihin ja editoimaan tätä videota. Kiitos kun kattelit, toivon mukaan kattelit tänne asti, koska arvostan sitä kovasti, jos jaksaa katsoa videon kokonaan. Mitä muuta, en tiedä. Tykkää, jaa, kommentoi, kerro kavereille kaikkia mahdollista. Ja mehän nähdään sitten seuraavan videon parissa, mutta sitä ennen toivon mukaan nähdään tien päällä. Morjes!